Petillä on siinä aika hyvän näköisiä lehmiä. Leninki on, että tää lyhennetty. Mikähän tää se? Onks tää se kuove vai kuono? Mikä tää? Siellä on se lukis. Ei ymmärrä. No, hello! Poikani Mikko, tuolla sitä on käynyt mullekin. Ja voisi se olla, että se on pitkä matka. Että tuota se johonkin muuallekin välillä juttuu, mutta kun sen noin näkee. Sen näkee, sen tietää nykyään. Sen tiesi, että se on lähtenyt rekalla Helsingistä Tampereelle viikko sitten. Joo. Sitten se rekka ei ole mukaan sitten Tampereelle viikossa vielä. Se on epäilyttävää, vaikka se näkyy, että se on joku viivakoodi Tampereen lukenut siitä paketista, että se on sitä. On meininki.